vähän paremmin. Paremmin kuskasin toivoa aamulla. Kaikki pelaajat. Näyttää pelaava, joo. Tutkitaan vähän, että mitä, onko täällä mitä, ei ollaan sen näköisiä, kun ymmärrettäisiin jotain tästä. Mutta, eiköhän se siitä. Aika paljon tulee vaan kolhuja autoa, mutta se kai kuuluu tähän. Toivottavasti riittää ilmastointiteippi ja nippositeitä, että saadaan kanssa. Sama jatkuu kolmas alkuerän, eiköhän se siitä. Lakuauto. Kuva siitä, kun Instagramiin osallistutte enää yksi voitto, niin homma on plakkarissa. Aika hyvä päivä ollut. On ollut kyllä. En olisi ikinä uskonut aamulla, että näin hyvää. A-finaali pääsyä pidin tavoitteena, mutta eturiviin, niin se on mahtavaa. Se on mahtavaa. Siitä kun onnistus hyvä lähtö, niin kaikki on mahdollista. No niin, katsotaan kuinka. Hirja ajattu leveäksi ja mitä tapahtuu? Ja supereissa kolmanneksi ajoi Kari Kaapo Irri! Vaikka parempaakin oli mahdollista, mutta pakko olla tyytyväinen, että en olisi aamutulosta podiumiseen. No toivottavasti odotukset ei nouse nyt liian korkealla, mutta yritetään nöyrällä samanlainen päivä. Vähän paremman lopputuloksen vielä. Poseerata, tää oli... Niin sanotaan. Lähdetään.